elämäntapa tuottaa meille enemmän iloisuutta kuin tuskaa. Niin. Että tämmönen puitte Antin kanssa Tom Platzista, Joo. kehonrakennustekijänä Tom Platzista, niin tosi hyvä niin kuin suositus kaikille sinnekin, jotka käyttää. Löytyy audiokirja Audiblesta, Tom Platzin tämmönen elämänkerta, mitä dietilläkin kuunteli. Että Tom Platzkin sanoi, että nykykehonrakentajat puhuu paljon siitä, että kehonrakennus on tuskaa ja se vei minulta paljon, perhesuhteet, niin kuin terveys ja kaikki. Niin Tom Platz sanoi, että kehonrakennus ei ottanut häneltä mitään pois, vaan kehonrakennus antoi hänelle paljon asioita ja hän sai paljon sisältöä ja se lisäsi hänen elämäänsä positiivisia asioita. Ja tätä kannalta kannattaa kaikkea niin kuin harrastamista ja liikuntaa ajatella, että ei ajattele, että se vie sinulta pois, että sun pitää niin kuin uhrata asioita, vaan nimenomaan, että mitä kaikkea se voi tuoda sulle elämään niin kuin lisää.